Eli me tehdään nyt tämä kumpi todennäköisemmin haaste. Alkaa jo vähän kyllästyttää sanotta meitä miljoona kertaa. Kissa tulee ja pilaa kaiken joo. Eli tässä ideana on se, että me ollaan nyt kerrottu tänne 12 kysymystä, jotka on niinku meidän kavereita. Laura ja Henni ja nimetön anonyymi ihminen laittanut tänne. Ja siis täällä on niinku, että kysymyksiä ja sitten kumpi todennäköisemmin ja sitten siinä on kysymys, niin että kumpi sen tekisi ja sitten meillä on tämmöisiä lakkuset ja me näytetään kumpi todennäköisemmin sen tekisi. Perustelua. Joo. Okei. No niin. Kumpi todennäköisemmin lopettaa lukion aikaisemmin, kun aloitatte sen? Niin mä en oo menossakaan sinne ja mä en pysty siihen. Mä en oo ikinä ollut mikään hyvä koulussa ja siellä on niin hankalaa kuunnella ja kaikkea. Näin kertoi minun siskoni, joka lopetti sen toisena vuonna. Okei. Kummalla on parempi keskiarvo yksinluokalla? Epäilen, että se olisi mulla. Koska Didin on ollut luultavasti aina parempi keskiarvo kuin minulla. Joten... Mutta tietysti voisi muuttaa, mutta tällä hetkellä jos ajattelen, niin se voisi olla realistumpaa näin. Okei, sitten kolmannen. Kumpi todennäköisemmin asuu pilvenpiirtäjässä isona ilmeisesti? Meinasin näyttää itseni, mutta siis Lindy. Koska mulla on aivan jäätävä korkean paikakammo. Mä ehkä pystyisin just olemaan kympissä. Mä en pystyisin yhdessä ylöspäin. Mullakin on korkean paikakammo, mutta kyllä mä voisin olla siellä. Näin nimittäin pysty edes maailmanpyörässä, niin kuin siellä Lindsillä pystyy olla siellä ihan ylhäällä. Mä en pysty katsoa sen. Mua oikeesti alkaa ahdistaa niin paljon. Sitten on, eli kumpi todennäköisemmin olisi pakomies? Tää on aika vaikea. Koska siinä on vähän puolia ja toisin syvään. Voisi näyttää puoliksi. Vaikeeta. Mäkin näen nyt näin, koska en mä tiedä, musta oli vai niin. Näin tykkää. Mulla on sellainen perustelu, että mä haluan sellaisen työn, missä mä voin auttaa ihmisiä, joko tai sitten eläimiä tai ihan mitä vaan. Mutta toisaalta sitten, kun palomiehillä on se tanko, missä ne liukuu alas, niin mä en tiedä. Sen perusteella mä ainakin olisin silleen, että joo, en mä haluaisi. Ja mun perustelu taas olisi se, että mäkin haluan kyllä auttaa ihmisiä ja näin, mutta mä vihaan yli kaiken tuulta. Musta on niin pelottava elementti tai silleen... niinku... Ihan tuulta, joo. Yksinkertaisesti sanottuna. Joo. Sitten se... Saisi parempia puhelinnumeroita. Taas. Niin kuin me Oot saanut pari kertaa mua paremmin. No niin, mut pari kertaa. Silloin koulun alussa, kun oli vielä innostusta, mutta sitten siinä vaan lopahti se innostus jotenkin. Mitä on sun paras? Kymppimiikko. Ja se oli joskus kolmosella. Mulla on ollut 10+. En kusta. Kato nyt. Kolmosella sekin, tai nelosella. Niin. Viinin on vaan parempi koulussa kuin minä. Niin. Kumpi todennäköisemmin rakastuu ensimmäisenä? Indi voi rakastua hetkessä, minä taas en. Minä tarvitsen aikaa, että voin oikeasti rakastua. Ihastua mä voin, mutta en rakastua. Mä rakastun sen kunniastakin. Sekin voi olla mahdollista. Niin sulla. Niin mulla. Oho, se on Niin. onks se yllyys? Ei, kun siellä tuli vähän yhteen. Hän sanoi, että se tuli vähän yhteen, joo. Lentää ensimmäisenä avaruuteen. Oi, se on hyvä. Oot sä yllyys? Ei, kun siellä tuli vähän yhteen. Hän sanoi, että se tuli vähän yhteen, joo. Lentää ensimmäisenä avaruuteen. Oi, se on hyvä. Oot sä yllyys? Ei, kun siellä tuli vähän yhteen, joo. Lentää ensimmäisenä avaruuteen.
mä en tykkää mistään. En vaan halus mennä, musta se avaruus jotenkin ahdistavaa tuntuna ja en tykkää mennä korkealle. Muakin ahdistaisi, jos mä ajattelen. Mutta vaan siis Ois ihan se- pienestä saakka ajatella, joo mä haluan. Oishan se tietty siisti kokemus, mutta Se maksaa jotain miljoonia. Mut jos pääsis. Niin, mut no sitten mä menisin kyllä ihan. Mut pääseekö lapset? Ei sellaista. Se oli ensimmäinen. Joo. Piirtää paremmin silmän. Mitä? Sinä. Sä piirrät enemmän silmiä. No mä opettelen vasta, mut kun sä... No se riippuu vähän millainen silmä tietysti. Mut silti sinä. Tintin maltaa enemmän niinku kauemmin piirtää samaa asiaa kuin minä taas Niin. kyllästyn siihen, niin Tintin tulee vähän parempaa jälkeen. Ei kyllä, jos mä jätän sen kesken, niin sit mä en ikinä saa sitä valmiiksi. Mä oon tehnyt nyt tukeuksen, mä oon vaan rasittaa sen. Mä tiedän. Joo. Pitää väristä punainen enemmän. Hassusti muodostettu lause, mutta ymmärrytte. Se riippuu vähän asiasta, mutta mä tykkään enemmän mun mielestä, koska en mä tiedä, mä tykkään punaisesta väristä. Mä tykkään ihan kaikista. No okei, en kaikista, mutta riippuu kuitenkin tilanteesta, mutta suurimmasta. Niin, mulla se riippuu tilanteesta. Mä tykkään kyllä punaisista vaatteista, punaisesta väristä yleensäkin maalauksissa, piirroksissa, lakanoissa, seinissä, kaikessa. No okei, Aika itseni. Katso enemmän anime. Mä en ole ikinä elämässäni katsonut anime. Olet Pokemon, Papukan. En mä oo sitä katsonut, Pokemon. No mut sä silti. No on tullut vähän kaikkia mahdollista laittaa. Ai. Inujasta, telkkarista, ihan pienestä asti. Johonkin nykylaitasta. No ihan sama. Minä se olen. Joo. Saa enemmän lapsia. Nää on paljon lapsia. No riippuu kuitenkin pystyyttääks ne isona synnyttämään. Mä haluun ainakin isona vaan jotain. Yhden, kahden, ihan sama, en mä tiedä. Mä haluun Se riittää perheen. mulle. Tai nollakin. Noin. Mitä tietää, mitä tossa lukee, mitä siinä lukee? Vatasi. Mä oon ollut. Joo, lue sä. Tietää mitä tossa lukee. Watashi wa kakusei desu. Fine. Ainakin mä osan, että watashi wa on minä olen. Mut mä en oo varma kakuseista. Ja desu. Sitä mä oon kuullut vähän kaikkea, mutta mä en tiedä oikeesti. Mä en ymmärrä Desu. yhtäkään sanaa tosta. En mä tiedä. En mä tiedä. Watashi wa kakusei desu. Mitä? Desu kun. Tintin. Minä en ymmärrä sanaakaan siitä. Joo. Siinä oli ne kysymykset. Mä haluun lisää. Mä haluaisin, koska tää oli hauskaa. Mut meille tulee luultavasti toinen osa tai tulee. Niitä jäi niitä kysymyksiä. Ja me varmaan pyritään lisääkin, jos ei saa tarpeeksi. Todellakin. Ja sitä vaan keksit. Niin, meitä saa myös keksiä. Meiltä saa myös keksiä. Meille saa myös laittaa niitä kysymyksiä. Ei kukaan ei laita, mutta saa silti laittaa. Jos tahtoo. No. Tulee toinen osa joskus 100 vuoden päästä. Niin, kun sinä on jo tehnyt room tourin. Room tour. Tässä ainakin näette osa mun
seinästä. Tää on täynnä kaappia, mutta no, mä teen sen joskus sitten. Tää itse asiassa on vaan kaappiseinä. Se on tämmönen kaappi. Niin. No joo, se kestää joskus se. Eli oottakaa 50 kuukautta. Tai Enemmänkin. Tai sinä, joka kysyit sitä ruutaa. Tai mä tiedän, kun se on. Hyvä, joo. Kiitos kun sä kysyit sitä. Joo, saimme jotain ideaa edes. Kiitos kaikille, jotka on ehdottanut jotain. Se vaan. Ai. Ja joo, ja Kitkytetääks me tätä enempää? ei vaan mä tarttumaan ja muutenkaan. Noin vaan. Ja kiitos kaikille tilaajille, jotka olette pysynyt. Vaikka meillä ei ole tullut niinku, siis ihan kauhean pitkiä aikoja mitään videoita. No niin, kamalaa, kun ei vaan keksitä videoidoita, mutta onneksi meillä on kavereita, jotka keksii ideoita. Hei! Kiitos! No joo, nyt me otetaan tää. Hei, hei! Jep!